mä oon Riikka ja mä oon nyt vaihto-oppilaana täällä Etelä-Chilessä, Temukan kaupungissa. Ja seison nyt taas mun kotikadulla. Mun perheeseen kuuluu äiti ja iskä ja 3 siskoa. Koni on 18, Kata on 12 ja Dani on 19. Se on oikeastaan mun serkku, mutta se asuu meidän kanssa, niin se on vähän niinku siskolla kanssa. Mun koulu on tosi kiva, mä tykkään tosi paljon. Se on tosi pieni, mut erilainen kuin Suomessa. Me käytetään koulupukuja, tää on mun koulupuvun paita. Me ollaan koko ajan samassa luokassa. Ja esimerkiksi mulla ei ole yhtään kirjaa koulussa. Et aika erilaista. Mut koulu on tosi hyvä paikka oppia kieltä. Asiat, mistä mä tykkään Chilessä. Ruoka. Ruoka on ihan sika hyvää. Ja ihmiset otti mut tosi hyvin vastaan. Esimerkiksi koulussa kaikki oli heti tosi kiinnostuneita ja tuli heti mun luokse ja näin. Ja perheessä mut otettiin heti vastaan ihan niinku perheenjäsen, mikä on ihan sika hyvä. Ja muutenkin Chile on tosi turvallinen maa. Musta ainakin tuntuu, että mä voin olla ihan turvassa täällä. Tietenkään ei kannata olla tyhmä, että sä voi lähteä yöllä yksin kävelee. Ja mitäs muuta? Niin, tää on tosi kaunis maa, täällä on paljon luontoa. Chilessä on oikeastaan kaikkea, koska pohjoisessa on aavikkoa ja etelässä jäätikköä. Niin täällä on ihan kaikkea. Et kannattaa tulla tänne Chileen. Jos vähänkään mietityttää, että lähtisikö vaihtoon, niin lähtikää ja tulkaa tänne. Y ahora mi hermana va a decir algo. Nyt mun sisko sanoo jotain. No puedo. Sí, dile algo. No puedo. Hola, nosotros somos las hermanas de Rica, Cata, Connie, y Chile es un país muy bueno para venir de intercambio.